No niin, hei sit kulta. Hyvää päivää. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Iskä lähtee uimiseikkailuihin. Niinku seikkailuihin. Hihihi. Onpas täällä seikkailusää. No huomenta. Hyvää huomenta. Sitten avataan tää pyörä. Pyörä täällä. No. Jahas, ja sitten aletaan olemaan huudeilla. Kauniitpuiset talot. Noin. Pyörän kanssa tänne. Näin. Näin. Noin. Tässä parkkipaikka. Noin. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Mennäänkö tästä? Pääsee. Painetaan nappia. Noin. Diakoniakeskus. Noin. Joo. Sitten mennään tänne lämpimään. Tossa on hissi. Noin. Ja siellä on Satukin jo herännyt. Noin. Ja hienoa. No voi. Jaso mä en saanut yhteen. Jason pitäisi tulla. Janette on sit häviksissä. No huomenta. Noin. Jaa, täällä on nää joukampet. Tehdään näitä lahja lapselle juttuja. Tässä on tää köökki. Oho. Onpas täällä kato. Marianne. Karpartseri. Marianne. Keksei. Vaikka mitä. Jaha, se sitten taas matka jatkuu. Ja sitten mennään sinne autolle päin. Tää Janette, joka oli äsken piiloksissa, kun etsisin sinua. Joo, noin. Hienoa. Tyhjää näyttää tunneli. Sieltä Lada saapuu. Saat mennä istu pelkääjän paikalle. Oikeesti? Alright. Satu ajoi melkein minun jalkani yli. Kaikki hyvin. Noin. Aja Juha eteenpäin. Joo, aja vähän eteenpäin. Noin. Nyt se yrittää taas ajaa varpaitten päälle. Oh. Oh. Oi. Näin matka alkaa. Oi. Nonni. Kohde on rajoitetusti liikennöitävällä tiellä. Se julkaisi sen pojan hautajaispäivänä hiljattain suuren Oi, kaunis kesäsää. Kenelle ei ole turvavyötä? Jatka 400 metriä tietä eteenpäin. Vaan näin tähän. Nyt me mennään Lausteelle tekemään aamupalaa. Hei, nyt me mennään Lausteelle vain alkupäiväksi, kun on muutakin tekemistä. Ja Henry Fappe muistaa soittaa. Kyllä se soittaa. Sinun täytyy pommittaa häntä. Nyt me ollaan täällä Laustiksella. Aiku kaunit maisemat. Oh. Tultiin tänne takapihalle. Noin täältä me päästään sisälle. Kohdealueelle. Kohdealueelle. Tässä on vähän sillä lailla, että jos Se on vähän nafti. sä avaat oven, niin sitten mennään huiskin haiskin.
Mennäänkö ne huiskin haiskin? Pitäisikö muija Fappe mennä pois? Mä voisin oikeastaan viedä ne tonne. Hei mä teen niin, että mä ajan tonne, niin otetaan nuo tavarat pois tuolta ja sit mä ajan tonne vähän kauemmaksi autoon. Joo. Tehdään niin. No niin. Otetaan tavarat tuolta takka pois. Siellä takaa on. Noin. Nonni. Katsotaanko Kaisa kotona. Oi, tää onkin kova. Hyvää huomenta. Hei hei. Nonni, tultiin täältä. Hei. Kaisa siinä oli. Alkaa sisustus. Sisustetaan heti uudestaan paikat hyvällä maulla. Jahas, tiski taitaa jäädä tänne näin. Voi voi. Lähdetään taas takaisin Diakoniaan. Moido, moi moi, moi. Noin, ja nyt sitten ollaan lähdössä täältä. Täällä on näitä kauniita maisemia. Ja Soki nyt liittyy ryhmään rämään. Jeps. On. Satu alkoi taas heiluttaa jalkaa, mutta mitään ei toimi. Ai. Eetu vanha autonputsaaja. Noin. Hyvä. Meneekö pojat vielä takapenkille? Joo, pitämään hauskaa. Mulla on karkit täällä sitten. Joo. Noniin. Haluais vaan saada asian pois alta. Hyvästi jää oilauste mun. Mistä sun kaverit tota oikein näkee? Mitä? Ja nyt ollaan sitten lähdössä täältä Diakonian keskuksesta kotiappäiten seuraavaan Utskaan. Jahas, tultiin sitten kotona käymään jo kissan ruokaa. Nette tykkää, kaikki hyvin. Hei sit kulta taas. Nähdään. Hei hei. Valot pois. Sinä pyöräjät siihen. Hyvä. Niin. Siellähän se hieno pakettiauto odottaa. Seuraavaa matkaa. No niin. Nyt ollaan Krookilla joku kotikeskus täällä näin. Nyt ollaan täällä tällä hienolla Mersulla. Joo, ai se meni jo. Okei. Todella hienoa täällä. Joo. Niin mulla on nyt tällä hetkellä seuraava. Nyt mennään tänne kristillisen Kaanaan maalle. Joudun menemään tuonne takaosaan autoa. Kuljet sinne tavaratilaan painoksi. Mitä minä olen odottanut koko elämäni syömälläni kasvisnakkeja ja rasvasta ruokaa ja pari bisseä. Että minä käyn painoksi. Tällä mennään tällä hetkellä
seurakuntasalin ja Diakoniakeskuksen jälkeen Kaanaan maalle. Lastiksi. Istuu ihan tässä. Nojat vaikka tuohon, niin kuin Lindenen sanoi näitten. Tässä olo. Kummalla jalalla mä menen? Voi. Ja sit jos pystyykö sä sit keskelle. Onks tässä? Eikö niitten, istu tässä. Älä pökerry. En pöker. Noniin, nyt mä istun täällä pimeässä autossa. Mä olen painolastina. Oi herra. Oi. Hurlum hei. Voi mun pylly parkaa. Mut hei, auto. Oi. No niin, nyt päästiin tänne. Mikä vauhtimeno. Nyt on sängyt jo autossa ja nyt alkoi imurointi. Jaha, se ensimmäinen kuorma on viety ja nyt mennään taas takaisin Kaanaanmaalle hakemaan seuraavaa. Täällä on niin aurinkoinen sää, mieltä lämmittää ja auto kulkee, kun vaan muistaa sanoa monta kertaa, että rakas. Pääsemme mäen yli, rakas. Kyllä kaikki hyvin menee. Tossa oli noin iso väri. Tää on nyt seuraava päivitys. Mä olen taas täällä auton takaosas painolastina. Jaha, nytkö lähdetään? Ihan niin kuin tää auto puhuis.
Mä löydän tästä sellaisia nyansseja. Sillä on vähän ääni käheenä. Jahas, sitten on tämä toinen kierros. Mä sain puutarhakalusteet ja grillin. Tavaraa menee nyt lisäksi varastoon. Sitten mä annoin heille sen. No niin, nyt ollaan tässä Lokommon luona. Autolaksi jo seuraavan pojan ajettavaksi. Ei uskonut, että pitäisi olla painoa siellä. Kyllä pääsee kuulemma sutikuvan Skoda. Voisin ajatella. Nyt ollaan turvallisessa autossa, millä pääsee mäkiä. Kaikki hyvin. Evakkoarkku kyydissä ja kaikki. Jatketaan.